No niin, terve vaan. Uusi vuosi ja uudet videot. Nyt olisi tarkoitus alkaa laittaa kuntoon tätä takana näkyvää laitosta tältä tallista. Alkaa vähän tilanpuute iskeä ja ei pysty oikeastaan muuta remontteja tekemään. Ei viiti talvella tuolla pihalla touhuta. Saisi vähän tallin tilaa. Eli jos joku ei ole katsonut vanhoja videoita, niin tämähän on tämmönen 94 GMC Suburban, niin 6,5 V8 turbodieseli. Tämmönen vähän rakenneltu ja koroteltu kampetta. Tämä on ollut useamman vuoden tällä tallissa jo seisonnossa ja purettuna ja nyt olisi tarkoitus alkaa seuraavilla videoilla laittaa kassaan tämän. Toivottavasti kevääksi saisi läjättyä liikenteeseen takaisin ja leimattua. Tällä videolla olisi tarkoitus alkaa tillaamaan tähän vähän koneremonttiin osia. Ajattelin Jenkeistä tilata Rock-autosta tähän kaikki mitä tarvii. Lähdetään katsomaan mitä sitä oikein löytyisi. Mietin, että voisi katsoa varsin, että mitä maksaa. En ehkä nyt ala kaikkia osia vertailemaan, mutta joitakin osia katsoa, että mitä maksaa Rock-autosta Jenkeistä rahtikuluineen ja tullimaksuineen ja veroineen kotiovelle toimitettuna verrattuna samat osat Suomesta. Kannattaako tilata? Mielellään tietenkin Suomesta ostaisi kaikki, mutta mä luulen, että ainakin tässä meikäläisellä tulee niin iso läjä tavaraa, mitä tarvii tähän, että ei varmasti kaikkia Suomesta edes saa ja ei varmaan meikäläiselle kyllä ole rahallisesti millään lailla kannattavaa edes alkaa täältä niitä osia ostaa. Katsotaanpa minkälainen läjä sieltä lähtee tavaraa. Mähän oon täältä Rock-autosta tilannut paljon osia, niin kuin varmaan moni muukin, jolla on jenkkiauto. Ihan senkin takia jo, että Suomesta ei vaan taho saada oikein kaikkia osia. Varsinkaan ei pysty valitteen, jos haluaa vähän varaosan merkkiä itse valita, niin valikoima on aika suppia. Tämähän on tosi kätevä. Täältä löytyy käytännössä kaikki merkit. En tiedä miten eurooppalaisiin autoihin tietenkin heikommin, mutta jenkkiautojen kanssa tämä on kyllä kätevä. Täältä vaan valitaan mallia, moottoria. Mitäs me tarvitaan? Moottoriosiahan me tarvitaan. Katsotaanpa täältä laakerit. Tuosta otetaan mahle ja vakiokokoinen ja näyttäisi olevan 80 suunnilleen tuo sarja. Suomessa taitaa olla suunnilleen 100 kalliimpi tuo vastaava osa. Katsotaanpa sitten, mitä me sitten tarvitetaan. Nokka-akselin laakerit, otetaanpa nekin tuolta. Samalla lailla mahlelaakerit. 30 on tuo sarja. Tuokin taitaa olla Suomessa yli 80 tuo sama sarja. Täältähän löytyy männänrenkaat ja valikoimaahan on vaikka minkä merkkistä. Otetaan tuo mahlesarja ja vakiokoko. 175 näyttää olevan tuo. On muuten Suomessa melkein 330 tuo mahlen männänrengassarja. Semmonenkin me halutaan. Ja kannen tiivisteet. Otetaanpa varsin semmoset, mitkä suomalaisestakin verkkokaupasta löytyy, niin tulee vertailukelpoinen. Missäs täällä ois? No siinähän on. Felpro kannen tiiviste. Pikkusen alle 10 on kappale. Ja 2 kappaletta tietenkin tarvii 8-koneessa, niin 2 kappaletta. Parikymppiä oli. Nuo taitaa olla melkein 50 kappale Suomessa nuo. Otetaanpa tuolta vielä alapäähän tiivistesarjaa. Velpro
Felpro-sarja tuosta. Mitäs tämä sisältää? No, täällähän on öljypohjan tiivisteet ja jakopäähän ja kampiakseli Stefa 44 €. Tuokinhan me voitaisiin ottaa. Sekin on Suomessa 200 € tuo, niin katsotaanpas varsin. Jos olisi ottanut kokonaan se tiivistesarjan, niin täällähän on esimerkiksi Felpron tiivistesarja ja tämmöistä, missä on kannen tiivisteet ja käytännössä kaikki alakerran tiivisteet ja imusarjan tiivisteet, pakosarjan tiivisteet, kaikki, niin 84 € on. Eli halvempi kuin pelkkä 20 halvempi kuin pelkkä alakerran tiivistesarja olisi täällä meillä. Niin joo, sitten katsotaanpa varsin vielä jakopäähän täältä. Olisiko tuolla jakoketjua? Siellähän on Mellingin sarja. Tuohan on sama sarja, mitä Suomestakin saa. 92 €. Tuo taitaa olla kans 100 € kalliimpi täällä meillä, niin otetaanpa semmonen vielä. No niin, katsotaanpas mitä nämä nyt tulisi maksaa. Joo, näköjään noita kannentiivisteitä ei ollut, kun tuota Felprota kun yksi, niin se ei toista antanut laittaa. Vaihdetaanpa varsin tuo Apexin tiiviste, vaikka se on eri merkki niin kuin Suomessa, niin käytännössä se on kuitenkin sama hintainen kuin tuo Felpron tiiviste, niin vaihdetaanpa se tilalle, niin saadaan vertailukelpoinen ostoskori tästä. Olisiko siinä? Mennään ostoskoriin, otetaan vielä tuo Felpro pois nyt tuolta, kun niitä ei ollut kuin se yksi vaan. Täällähän voisi vielä kikkailla, tuolla aina näkyy, että mistä varastosta tuo tulee oikein tuo tavara. Että jos haluaa samasta varastosta, niin voi noita toimituskuluja kikkailla pienemmäksi. Tässä näyttää olevan, onko tässä nyt 3 eri varastolta tulossa tätä tavaraa. No, mennään nyt kuitenkin näille. Sitten tänne omat osoitetiedot, niin sehän laskee sitten nuo toimituskulut. Eli osillehan tuli hinnaksi nyt 447 €. FedExillä halvin toimitus olisi pikkusen alle 100, se 99 € ja risaat. Ja tuonne kun valittiin, että maksetaan vielä verot ja muut tässä samalla, niin yhteensä, no veroja on 131 € ja muuta, mitä on tuossa tullimaksut taitaa olla mukana. Yhteensä kuitenkin 678,5 € sisältäen kaikki verot, toimituskulut, kaikki mahdolliset. Ja Suomessa nämä vastaavat osat olisi ollut 988 €, eli 300 € säästää, vaikka tulee Jenkeistä toimituskulut ja verot ja muut päälle. Täällä tullisivullahan voi käydä laskemassa vielä, että mitä verot olisi tuommoiselle lähetykselle tai mille vaan ulkomailta, EU-ulkopuolelta tulevalle toimitukselle. Täällä on tämmöinen kuin tullilaskuri. Lähetysmaahan meillä oli Yhdysvallat. Noin. Valuutta oli euro tuossa. Tavarahinta 447,5. Toimitusmaksut oli 999,73. Mitäs vielä? Ajoneuvojen osat. Tuolta autojen ja moottorikelkkojen moottorien osat. Jees, ja laskee. Tavaran ostohinta ja toimituskulut oli tuo 547 € yhteensä. Tullimaksu 14 € risaat. Veroja 143 €. Koko ostos yhteensä 705,32 €. Sehän täsmää aika lailla siihen, mitä näytti tuolla Kirok Auto-sivulla. No, mähän oikeasti nyt aivan tuommoista ostoskoria tuolta ottanut. Mä tarvin vähän erilaisia
osia, paksumpaa kannen tiivistettä ja mä haluan vähän erimerkkisiä osia, enkä mä tuota jakopääsarjaakaan tarvi, kun mulla on uusi jakopää. Niin. Tuossa edellisellä videolla vertailin näitä oma autohuoltohintoja ja tuli jonkun verran palautetta siitä, että olisi pitänyt eri lailla erotella työosuuksia ja kaikkia. Mutta ei tosiaan tarkoitus ollut mitään MOT:ta tässä kuvata, että tuli palautetta, että pitäisi Suomesta ostaa ne osat, että tukisi kotimaisia työpaikkoja. Ja on ihan samaa mieltä. Tässä varsinkin on semmoinen laite, että näistä paikallisista varaosaliikkeistä ei saa oikeastaan edes ylisuodatinta jostakin syystä. Joutuu kuitenkin tilaamaan, vaikka Suomesta tilaisi, niin toisesta päästä Suomia ja siinäkin tahtoo se viikko helposti mennä, jos siellä hyllyssä niitä osia on. No niin, nyt on tosiaan maanantai, kun tuo lähti tuo tilaus äsken menemään. Katsotaan, että tulisiko ensi viikolle kaikki osat sieltä. En aivan tuota listaa ottanut tuossa, mihin tuota vertailua äsken tein, mutta kaikki tiivisteet sieltä on tulossa koneeseen, Mahlen männänrenkaat, paksummat kannen tiivisteet piti kesällä tuota lohkua höylätä noista tasopinnoista matalemmaksi, kun oli syöpymiä siellä, niin paksummat kannen tiivisteet tulee ja Arpin kansipultit ja mitähän siinä oli, vesiletkut kaikki ja antureita ja suodattimia tilasilla ja vaikka mitä tavaraa. Saadaan nähdä minkälainen paketti sieltä tulee ja milloin se tulee perille, mutta katsotaanpa kun se tulee, niin seuraavaa videota sitten ja aletaan kassailemaan tuota konetta. Ei muuta kuin seuraavaa video.